No terve. Siitähän se uusi viikko polkastaan taas käyntiin. Nyt on kaupalla pyörähetty ja Viikinkiin käyty hihnaa hakemassa uutta. Eli löytyy ihan tuosta meidän paikallisesta liikkeestä. Niin ei tarvinnut käydä netistä tillailemaan. Saadaan kelekka-aion päästä latuja vetämään. Jos me nyt saan tän vaihettuun kahottaa, ossonko mie. Joo, ja kyllä minä taas ajattelin tuossa kotimatkalla, että hirmu hyvä se on tuo muisti. Oishan sitä voinut sitä käynnistysnarrua toki ottaa nyt samalla, mutta se olisi sitten kyllä kohtalo invaa, jos se nyt tällä käynnistyksellä katki ja senkä saisi käyntiin koneet. Tuo pitää, kunhan nyt pääsee hallille, niin pitää patentoida tuo kuomu, kun se vaijermä nyt näkyy poikki. On nyt tuosta. Joo, mutta tieltähän tää löytyy ja voin sanoa, että tää on muuten ajettu loppuun tää hiina. Joo, kahottaa suonkomi vanha varmasti lähtöö helpommin pois. Ei tuo ihan ihmeitä vaadittu. No. Niin, ei tosiaan voi kukaan varmasti väittää, että ei olisi hihnaa ajettu loppuun. Ajatelke, me täällä vielä eilen vejin latuja. Ja siis, no loppuajasta alkoi jo vähän rumaa jammaa, minun kävi vähän hirvittämään. Mä olisin ajanut nimittäin enemmän, mutta pääsin tuohon rantaan, niin ajattelin, että nyt voi olla parempi kuin ei ennen ajella. Ei se niinku hirveän kaukana ole varmaan tuo matkan katkeaminen ollut. Niin ja tosissaan nyt oikein nyt pidetään Viikinkiä hyvänä, kun ihan original hiihna, Yamaha Orkkis hiihna. Tämmönen nyt oli, ei ollut tarvikehihnoja. Oisin saattanut ehkä tarvikehihna ottaa, mutta pitäisi olla ainakin hyvä. Minusta vähän tuntuu, että tätä ei kannata edes varahihnaksi välttämättä enää jättää. Vaan mitä olette mieltä? Minä kyllä edullisesti voisin luopua, jos joku tarvii, niin pistäkää vaikka sähköpostiin. Neuvotellaan. Pensso otin samalla 30 läkin. Siihen on pistin aineet jo valmiiksi, nuo 2 tahti öljyt tuohon pyttyyn. Sitten kävin mittarilta. Niin se on hyvä tyyli, ei tarvitse sotkea tuolla hallissa enää. Sattuu just. Terve. Taina on lenkillä. Taina odottaa, että Taina pääsee hiihtämään, niin mie nyt yritän saada latuja aikaiseksi. Tule sanomaan terve YouTuben seuraajille, kun pitkästä aikaa. Niin. Sitten me otin tämän akkustilhin mukaan. Meinasin, että mie tuolla on pikkusen tuolla yhden ojan kautta mennään, niin siinä on risuja. Karsin niitä vähän siitä. Pistetään kuomu kiinni ja sitten jännitettä, että kestää se käynnistysnaru. Tääkin mä oon miettinyt, että jäällä ajoissa, niin mun mielestä kypärässä melkein parempihan taisi pitää tää nauha auki. Ja se jos oikeesti satut vaikka jäihin puttuumaan, niin ihan kiva saada tuo kypärä ainakin pois. No, en tiedä. Muistakaa aina testata kelekassa, että kaasuvaijeri ei oo jäässä. Ihan niinku pikkusen oli silleen jumissa. Se vaan nimittäin kun kelekalle käänti ja siinä on kaasu, että testannut sitten pistätkin kaasuun ja se kun hyökkää tuohon uudella hihnalla tuohon Volvon perään, niin voi. No niin. On se tuokin jäässä. Se on muuten eilen kun ajoin tuolla hangessa, kun veti lunta tuonne, niin aika hyvin höyrys, niin tämähän voi olla vähän jäätä nyt sitten. Voi vitsi. Nyt se lähtee.
Vähän pikkusen sammuu tupruttaa. Lähtee niinku aika paljon herkemmin nyt liikkeelle, kun tuo hihna. Joo, nythän sinne on pari kierrosta tuota lenkkiä vejetty. Voin sanoa, että aika paljon kivempi on nyt lasetella menemään tuolle kuin tuolla uudella hihnalla. Liikkuu vähän herkemmin ja tasaisemmin. Mutta joo, pari kierrosta pohjaa polin ja nyt sitten höylä perään ja käydään ajamassa. Optimaalisintahan tietenkin olisi, että antais vielä kovettu tuo jäljen. Mutta pääsee hiihtäjät hiihtämään kun tehdään ja siihen se napakoituu sitten tuo latu-uraakin. Eihän tää mitään ihan uusinta huutoa oo tää meidän latuhöylä, mutta kyllä sillä ihan hiihettävät urat saa aikaa. Tää ei oo ihan ehkä säätälöissään, mutta kun tässä oli silloin aikaisemmin vähän massiivisempia ongelmia. Nyt se nyt tuntuu pelittävän jotenkin. Lahella, Kesälahella. Siihen me tosiaan parin jälkeen ajoin rinnakkain. Paikka oli tuiskuttanut ihan tukkoon. Joo, nyt ollaan täällä vastarannalla, niin tuolla näkyy meidän mökit ja meidän halli näkyy tonne. Vähän zoomaa, mutta siinä on tosiaan tuossa hallin kohdalla on tuo Metsola ja siitä sitten vasemmalle on nuo muut mökit. Saattaa muuten olla, että on tuolla suolla käynyt Lakaassa joskus ja tehnyt ehkä YouTubeinkin videota aiheesta. Joo. Nythän sinne olisi lattua ajettu ehkä semmonen 7-8 kilsaa, olisiko sinne nyt jotakuinkin. Suurin piirtein samanlainen lenkki viime vuonna tuli ajettu, niin se oli muistaakseni 7-8 väliin. Ai vitsiläinen, kun en muista Ai. No ei mitään, hihna pelitti hyvin. Tuolla oli aika paljon kivempi nyt ajella. Kulukin tasaiseen ja näin. Kaasutinta pitää vähän säätää. Me arvelin sen jäätisen ryypyn pieleen, vaan siinä on ehkä vähän nyt säätöhommia. Vähän niinku tuo tyhjäkäynti tulee savuttelua jonkun verran. Tulee ihan, siis sit kun pienillä kierroksilla pitää niinku tuota latuhöylöä vettä, etenkin nyt kun on tämmöistä höttölunta, että se ei pysyy kasassa tuo latu, niin hirmu semmonen savun kapuukka. Mä en oo tulla. Kun ei tuullutkaan yhtään, niin mennäis hirmunen kapuukka olla.
Mitä siellä tapahtuu, niin kasvihuoneen katolta tullut lumeet alas. Ja kahtokee kun räystät tippuu. Ihan tippuu kuule. Vesi niin lirkettää alas. Vaikka teillä on varmasti kuitenkin se, mitähän täällä on täällä useampasti kuitenkin pakkasta, mutta kyllä se tuo aurinko vaan lämmittää niin paljon. Kohta laitetaan taimet kasvihuoneeseen. Paitsi mun tässä ovi vaan ennen sitä rakentaa. Jees. Ei mitään. Jatketaan askareita, niin kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte, ja kysymyksiä, ajatuksia kommenttikenttään, ja kanavakin saa laittaa tilaukseen. Palataan taas. Ei kun morjes.